Moi, mun nimi on Jyri Rasemäki ja tää on Shitty Time Machine. Minun kiinnostaa se, että minkä takia me ihmiset ajatellaan joistakin asioista tietyllä tavalla aina tiettynä ajanhetkenä. Ja värit on näistä yksi hyvä esimerkki. Nimittäin esimerkiksi väristä pinkki ollaan oltu tosi montaa mieltä historian saatossa. Ja tämä mun mielestä kertoo lähinnä siitä, että me ihmiset ollaan kykeneväisiä antaa merkityksiä ihan mille tahansa. Me en tiedä yhtään, että oliko tässä mitään järkeä tässä alustuksessa, mutta tänään me puhutaan pinkistä. Ei kun nyt me puhutaan pinkistä. Pinkistä vai vaaleanpunaisesta? Se on totta. Se on hyvä kysymys. Voidaan aloittaa uusi keskustelu. Koska siis sehän ei ole pinkki, vaan se on nimenomaan vaaleanpunainen, mistä me puhutaan. Pink Space Room -tapahtuman Facebook-sivulla kirjoitetaan tästä installaatiosta seuraavasti. Pink Space on ihana kokemuksellinen installaatio ja tilateos. Pink Space on täydellinen photobooth ja hyvän olon tila. Pink Space parantaa elämänlaatua ja herättää tunteita. Pink Space on intiimi ja turvallinen portti ihmemaahan, jossa voi ihastella ympäristöään ja itseään. Pink Space toimii parhaiten sijoitettuna upeisiin isoihin juhliin, jossa on paljon ihmisiä. Pink Space on selfie taivas ja se tekee ihmeitä Instagram-tilillesi. Moi, mun nimi on Jyri Rasemäki ja tää on Shitty Time Machine ja tänään meillä on tarkoitus puhua vaaleanpunaisesta väristä Fanny Suvilan ja Taika Mannelan kanssa. Ja minun kiinnostaa ennen kaikkea se, että millä tavalla vaaleanpunainen väri on koettu entisaikana, mitä se koetaan nyt ja miten se ehkä koetaan tulevaisuudessa. Mutta mä haluan ihan ensin kysyä teiltä, että miksi teitä kiinnostaa pinkki? Se on vaan ihan super ihana väri. Ja pinkillä saa luotua tosi ihania jotenkin ilmiömäisiä tiloja ja ilmapiirejä ja ympäristöjä. Ja sitten me löydettiin toisemme silleen, että meidän yhteiset kaverit sanoi, että hei, että Fanny tykkää pinkistä ja tässä on Taika ja Taika tykkää pinkistä. Ja sitten me alettiin puhumaan siitä väristä ja todettiin, että me ollaan tosi pitkään tykätty tästä väristä ja että tämä on ollut meidän elämässä mukana monella eri tavalla tosi pitkään. Ja sitten me ollaan vähän eri lähtökohdista ehkä nykyään sit työskennellyt tämän värin kanssa. Et mä tutkin mun lopputyöstä tätä väriä ja on sisustusarkkitehtina paljon pohtinut sitä, että miten vaaleanpunainen väri toimii tiloista. Ja sitten Taikalla on oma työ, jonka kautta sitten taas saa lähestynyt sitä monenlaisesta. Ja mä oon tosi monella eri tavalla tutkinut vaaleanpunaista, koska mä oon ehkä luullut, että se on joku vaihe, että se on joku sellainen tyttöhuoneen vaihe, mikä mulla on ollut, ja että kyllä mä jossain vaiheessa pääsen niin pinkistä yli. Ja ihmiset mun ympärillä ja ehkä myös koko yhteiskunta on vähän ollut silleen, että no niin, milloin sä pääset tuosta vaiheesta pois, milloin susta tulee jotenkin järkevämpi tai aikuisempi. Niin. Mä oon tajunnut, että ei musta tuu, että tämmönen mä oon ja pinkki on niin mun henkinen tila, että tästä täytyy vaan ammentaa, että ei tää tuu menee ohi. Ne. Mikä siinä pinkissä on, koska toi on selkeästi teille molemmille tavallaan muutakin kuin, niin sanotusti muutakin kuin vain väri. Tai sitä, että se vaan näyttää kivalta, vaan siinä on jotain, teillä on niinku outoja merkityksiä, tai sellaisia jotain latautuneita merkityksiä molemmilla siinä. Niin, no kyllä siihen liittyy tosi paljon sellaisia seikkoja, jotka liittyy omiin mielikuviin ja siihen, että millaisesta ympäristöstä on vaikka kasvanut, että mulla on vaaleanpunainen ollut tosi vahvasti läsnä mun lapsuudessa, että me ollaan itse kyllä saatu päättää, että onko se vai ei, että se ei ollut niinkään, että äiti on pukenut meidän tytöt vaaleanpunaiseen, mutta mä oon tykännyt siitä tosi paljon ja halunnut sitä mun elämään. Ja sitten nykyään siihen liittyy monenlaiset, niin no just tilat, mutta myös muoti ja esineet, että niiden kautta ehkä sitten sellainen, että koska se vaaleanpunainen aiheuttaa mulle niin hyvää oloa, niin sit mä hakeudun vaaleanpunaisiin tiloihin ja myös haluan esimerkiksi vaaleanpunaisen jakun tai jonkun asusteen tai jonkun, koska se laukaisee musta jonkun tosi hyvän asian. Mielihyvän tunteen. Joo. Ja niin kuin sun lopputyössäkin sanotaan, että sä et päässyt siihen lopputulokseen, että #pink on Instagramin hashtagatuin väri. Selkeästi meillä on ainoita, jotka sekoo tästä pinkin voimasta. Niin, että se on se pink mania, mikä on ihan hullu. Että siinä, kun mä aloitin ton tutkimuksen, niin sit #pinkki oli käytetty joku, se oli 60 miljoonaa kertaa.
enemmän kuin mitään muuta väriä. Ja sitten kun mä lopetin ton, niin sit sitä, eli siinä meni joku 9 kuukautta, niin sit sitä oli 90 miljoonaa kertaa käytetty, että se niinku kasvaa ja kasvaa koko ajan. No tässä sun tutkimuksessa myös sanot tai puhut väristä nimenomaan spesifisti nimeltä Millennial Pink. Ja me ollaan kaikki määritelmällisesti milleniaaleja, synnytty vuoden 2000-80 välissä tai 80-20 välissä. Niin mikä tää Millennial Pink on ja mitä se eroaa muusta pinkistä? No se Millennial Pink sai tällaisen nimen, joka annettiin sävylle, joka tuli silleen räjähdysmäisesti ihmisten tietouteen joskus 2014. Ja siitä lähtien, että siihen johti moni asiat. Yksi, mitä pidettiin sellaisena, että mistä se tuli niin suosituksi, oli Wes Andersonin Grand Hotel Budapest-elokuva. Ja sitten Acnella on ollut sellaiset paperikastit, mitkä on vaaleanpunaiset, ja sitten on iPhonein just vaaleanpunainen puhelin, ja tosi moni jättibrändi teki siitä sellaisen oman värinsä. Sitten se vaan levisi, ja siihen liittyy myös internet, tai tosi vahvasti internet, ja se, että sellainen tietynlainen internet-estetiikka, mikä sisältää vaaleanpunaista, ja etenkin naiset on ottanut omakseen, niin se jotenkin siitä tuli niin suosittua, että se on levinnyt ympäri maailmaa. Millennial Pink on vähän sellainen puuterisempi sävy perinteisestä tosi pinkistä, sellaista niin kuin Barbie-pinkistä. Että siinä on vähän enemmän sellaista niin kuin maanläheistä sävyä. Siitä sanoit, että sulla ihmiset oli kysynyt, että onko tämä vaan tavallaan tämmöinen vaihe, että me voisin päästä pois tästä tyttömäisestä, vaaleanpunaisesta. Niin liittyykö tämä jotenkin liittyykö nämä kaksi Millennial Pinkkiä, tämä tyttömäinen vaaleanpunainen toisiinsa vai? Varmasti. Tai populaarikulttuurissa mun mielestä Millennial Pink on ollut alussa paljon enemmän just sellainen tyttöhuoneväri. Jossain teinileffoissa ja julkiskulttuurissa niin enemmän naispuolisten julkisten ja näyttelijöiden ja hahmojen päällä ja huoneissa ja muualla on viljelty sitä. Ja sit nyt vasta jotenkin myös miespuoliset ja musukupuoliset on ottanut sen isosti populaarikulttuurissa haltuun. Oliks Frank Oceanilla hetken just pinkki fleda ja ja sulla on nyt pinkki paita. Siitä on selkeästi tullut paljon sieltä ison levinnyt sieltä tyttöhuoneesta ulos. Et se ei ollut sielläkään, se ei pysynyt sielläkään, et ei se ollut mikään vaihe, vaan niin kuin Fannikin sanoi, että se vaan levii. Se pinkin trendikkyys jotenkin, siitä tulee enemmän mainstream. Niin ehkä just toi siinä myös on, että ollaan kaikki sellainen kiinnostaa, mikä on pienen yhteisön juttu. Ja sit se on sen takia kiinnostavaa, koska se ei ole se enemmistö, niin ihan yhtä lailla mun mielestä vaaleanpunainen onko mikä tahansa hyvä joku musiikki tai joku pikku vaatemerkki, että sit kun joku löytää sen, sit se on magea, koska se on pieni juttu ja se on marginaali juttu ja se on joku tietyn yhteisön niin omistama asia. Ja sitten tässä on ihan sama, että siitä tuli trendikäs, koska se oli magee olla myös vähän vastavirtaan, että jos miehet on vaikka pukeutunut tällaiseen asuun, niin sitten että se on ollut, tai se ei ole aina ollut läsnä ja sitten ehkä vaaleanpunaiset vaatteet miehillä on ollut vaan jotain sellaisia pikeä paitoja, mitkä on niinku jotenkin, mä sais sanoa, että miksi se on niin väärin, mutta se on golfikulttuuri. Niitä ei pitäisi käyttää, mutta siis tää on ihan eri. Niin. Mut miksi tää on ihan eri? Niin, se on mun hyvä kysymys, että miksi se on eri, koska tavallaan, että jos me nyt koitetaan vähän aikamatkustaa taaksepäin, niin me en tiedä, että minkä takia, mutta mekin on tosiaan lapsena ajatellut, ehkä nuorempanakin ajatellut nimenomaan niin, että on jollakin tavalla tyttöjen väri ja vaikka poikien väri, mikä ehkä on, tulee sieltä ysärialusta, mutta mitä ikään kuin muulle on tapahtunut ja mitä meillä on tapahtunut ylipäätään ihmisinä isomminkin, että miksi me ollaan muutettu sitä meidän suhtautumista siihen samaan väriin, osaatteko te? Mutta toi on ihan sykleissä niin kuin mitkä tahansa trendit, jos mennään takaisin johonkin 1700-1800-luvulle, niin sitten taas miespuoliset kuninkaalliset, eikö se ollut näin, käytti vaaleanpunaista. Ja samoin silloin miespuoliset kuninkaalliset ja aateliset käytti vaikka tosi nykyään niin kuin naiselliseksi leimuttuja tuoksuja.
kukkaisia tuoksuja ja muuta. Et selkeästi se, miten me koetaan asiat, mikä on naisellista ja mikä on miehekästä, maskuliinista ja feminististä, niin se muuttuu aika sykleisesti tosi paljon. Ja että nyt ollaan vähän nyt on ehkä muuttumassa asiat, mutta ehkä joskus Ysärillä oltiin vielä vähän jämähdetty sieltä, niin poikien jutut ja tyttöjen jutut, niin se oli täysin kuin taantuma kaikessa tässä aikajanassa. Väritrendit nimenomaan, ne on sykleissä myös. Et just se, että jos 1900-luvun alussa vasta tyttölapsi on alettu pukemaan vaaleanpunaiseen, että siihen mennessä, tai siihen asti, niin lapsia oltiin pääasiassa puettu valkoisiin, koska ne vaatteet oli helppo pestä ja valkaista ja näin. Niin se, että jos ne on nyt, että se on kääntynyt ja se ei ole kovin kauan aikaa sitten kuitenkaan, niin silloinhan me voitaisiin ajatella, että se tapahtuu taas, tai että jotenkin tämä väri muuttuu niin, että me ei osata arvata sitä vielä, mutta että miksi se jäisi nyt naisten käyttämäksi väriksi. No miten sit me ollaan nyt täällä teidän Pink Spaceissa, mikä on täällä Jackin takahuoneessa, niin miksi te olette halunnut rakentaa, että mitä tavallaan te manifestoitte tai mitä te toivotte, että tämän tyyppinen tila aiheuttaisi? No just niitä mielihyvän tiloja, mitä me itse saadaan tämän tyyppisistä tiloista tai vaaleanpunaisista tiloista. Mä huvitti, kun torstaina, kun meillä oli viime torstaina avajaiset täällä, niin me todettiin harmiksemme jopa ehkä, että täällä oli melkein vain tyttöjä. Toistaa sitä. Niin, että jotenkin tai tosi paljon kaikessa taiteessa, mitä mä teen, niin en mä ajattele, että se olisi jotenkin vain naisille. Mutta sit tosi usein siinä tulee tosi vähän miehiä ja sit mä havahdun siihen, että apua, että onko ne asiat, mistä mä sit innostun ja fiilistelen niin paljon, niin miten ne on jotenkin niin naisten syleilemiä asioita, koska en mä koe sitä niin. Tai että mä koen, että ne on ihan ihmisten juttuja tai ihmisen väriä, ihmisten taidetta. Tavallaan tää nyt on tietysti vaan mun näkökulma, mutta esimerkiksi mitä mä oon kuuluttanut tai katsonut sun taidetta, niin me ehkä on tavallaan tietyllä tavalla katsonut sitä jotenkin sellaista vähän syrjästä tai piilosta, että sieltä esimerkiksi tiedä, että mä oon katsonut sitä. Kyllä mä itse asiassa tiedän. Okei, mistä sä voi tietää? Sä oot kommentoinut Instassa. Mä oon se, Jyri seuraa. Okei, no niin, sen tietää siitä. Mutta ehkä tavallaan silti niin se kokemus saattaa olla jotenkin niin, että se tavallaan kiinnostaa siihen samaistuu, mutta silti jotenkin sit ikään kuin siihen skeneen astumisessa on kumminkin joku. Niin, no ehkä sen takia just tää projekti on ollut niin kiva, että kun me löydettiin yhdessä tää väri ja tää yhteistyö ja perustettiin meidän Pink Space-työryhmä, niin sit mäkin sain mun taiteelle ihan eri tapoja tehdä. Tai että mun poikaystävä jotenkin kuittas, kun meillä oli nämä avajaiset, mulla oli niin kiireinen viikko, että miksi sä semmoisenkin jutun teit, että haluat sä joku tilasuunnittelijaksi vai? En, lol. Vaan voi niinku tehdä eri tapoja. Tai on pakko pystyä lähestyä aiheita eri kulmista. Ja sillä, että me ollaan nyt Fannin kanssa yhdessä tehty tämmönen Pink Space, joka täysin edustaa samoja arvoja ja tutkii samoja aiheita, mitä mun muut taideteokset. Mä oon saanut vaikka sut tänne tilaan. Ja sä et ole välttämättä näin lähellä ollutkaan, tai sä et ainakaan ollut sisällä mun taideteoksessa ennen. No en. Että tässä on myös tää yhteistyön voima, että kun löytää jonkun, joka lähestyy samoja mielenkiinnon kohteita eri tavalla, ja sit yhdessä tekee jotain, niin sit voi tulla taas niinkin isompi homma, joka nyt toivottavasti, ja niin kuin tämäkin on tehnyt, osallistaa taas lisää ihmisiä. Että kyllä mä voin jäädä kotiin piirtää tai Instagramilla jotain vitsejä, mutta mä kiinnostaa kyllä koko ajan tehdä isommin ja isommalle ryhmälle taidetta. Kiitos haastattelusta. Mihin asti tää on auki? No just saatiin tietää, että mä oon tykännyt tästä niin paljon, että tää olisi pitänyt olla torstaihin asti, mutta tää onkin sunnuntaihin. Joo, sunnuntai asti ainakin päästään. Ja sitten tää jää vähän tänne myös. Niin, siis Jackin omistajat on ollut sitä mieltä, että tää on niin ihana, että ne haluaisi pitää tänne ainakin jollain tasolla auki täällä, että tänne pääsee jatkostakin. Eli ravintola Jackie, Iso Rova, Pink Space, installaatio, tilallinen kokemus. Tämän viikon sunnuntaihin asti. Suosittelen käymään. Yes. Kiitos. Kiitos. Loistavaa. Hyvä. 20 minä. Ihan sika hyvä. Ihan sika hyvä. No ei, super. Tästä tulee tosi hyvä. Kiva. Joo, hauskaa. Mahtavaa. It's like stepping out of a time machine. That's what it's like.